Eli huomenta. Tästä tulee tämmönen My Day. Niin että mä menen mun siskon luokse viettää leffailtaa ja pizzailtaa. Siskoko siis. Voi hitto. Se oli semmoinen seppopia. Jep. Se oli semmoinen seppoemiksi. Oh. Jep. Joo. Tästä tulee tämmönen My Day. Nähdään myöhemmin. Ai niin joo. Mä menen mun siskon luokse kello 2:30. Jep. Juu, moikka. Tosi kiva herätä, kun mä nukuin ja sit tää koira Hugo haukku ja vinku, et mennäänkö ulos. Ei hemmetti, nyt mä joudun mennä ulos tosi aikaisin aamulla. Ei hemmetti. Mä oon tosi väsynyt oikeesti. Mä oon niinku väsynyt. Mä oon niinku väsynyt oikeesti. Mä en oo muuta kuin väsynyt. Mä en oo niinku muuta kuin väsynyt oikeesti. Kun aamulla tämä niin tommonenhan niinku se haukku ja vinku siellä noin niinku, että mennäänkö ulos. Ei hitto oikeesti. Niinpä. Ei muuta kuin menen kohta sisälle ja sit jossain vaiheessa menen tonne Ratikalle ja tonne systeerin luokse, niin sit mä kuvaan video siellä. Jep, moikka. Mä en oo muuta kuin väsynyt oikeesti. Mä menen kohta sisälle, sit kuvaan taas kun mä menen systeeriä päin. Ja sit mä kuvaan myöskin mun systeerin luona. Jep. Juu. Nyt mä menen himaan. Moikka. No niin, nyt kävellään. Hugo, mitä sä tuolla sängyssä teet? Miksi sä oot sängyssä, Hugo? Hugi? Omituinen koira makaa sängyssä. Hugo. Hus. Hugo. Hos. Hugo, herätys. Herää, koira. Koira, herää. Hugo, herää. Nyt sä heräsit. Ja ei kun nukkumaan. Taas. Hugi. Napsu. Moi napsu seni. Eli moikka muita se santuu, panttu, lanttu, santuu. Nyt nostetaan vaan hattua. Okei. Nyt me pitää huutaa tolleen. Faceplant. Hugo. Koko. Nouda. Koko. Tuossa tänne. Hyvä tyttö. Hullu piaaja. Koko.
Ja Hugo nukkuu siellä. Koko pelottava. Ja se nuoli. Hyppy tänne. Oot sä Hugo väsynyt? Oot sä? Nyt leffa alkaa. Tydyttydyn. Magic. Eli katsotaan TD2. Ei. Moi. Ei moi. Ei muuta kuin ei muuta kuin nukkumaan menoaika. Eka hamppipesulle, sit pisulle ja sit nukkumaan menoaika. Jep. Kun on niin hemmetin väsynyt. Kyllä. Juu. Moikka. Pumpis.